Hyvää hybriditeknologia-iltapäivää tältä keskeltä Suomea 3J:n Kajaanista. Ja Ari Kananen olen nimeltäni ja teknologiajohtajana tässä Educailla nyt sitten toiminut vähän kolmatta vuotta. Ja tämänkin niin kuin meidän toiminnan juuret on tuolla ammatillisessa opetuksessa ja Kainuun ammattiopistolla olin kouluttajana siellä raskaskalustomekaanikkoja. Koulutin aikuispuolella ja sinne tuli porukkaa ympäri Suomen, oikeastaan Jyväskylän Sodankylä-sektorilta ja ruvettiin siellä miettimään, että miten saataisiin sitten järjestettyä koulutusta ympäri Suomen tai jopa Suomen rajojen ulkopuolellekin ja saatiin siihen hanke kasattua ja 2,5 vuoden aikana juuri parahiksi siihen, kun tämä virus sitten iski maapallolle, niin meillä oli sitten valmiina tämmöinen ihan kattavat työkalut sitten tämmöiseen työskentelyyn ja siellä sitten mietittiin, että miten hankkeelle saataisiin jatkumo ja Educai tässä Kainuun ammattiopiston kyljessä, niin oli sitten aika luonteva tämmöinen paikka, jonka puitteissa ollaan sitten jatkokehitetty, myyty ja markkinoitu sitten näitä meidän järjestelmiä. Ja tuosta laitan jakoon esitystä, eli tämmöinen reaaliaikaisuus on hyvinkin pitkälti se meidän teema ja ydin tässä meidän toiminnassa. Meillä on toki näitä Zoom Room ja Teams Room -ratkaisuja sitten niin kuin näitä järeempiäkin, joka itse asiassa on varmaan tämän päivän teema sitten, josta Heikki ja Tero ja Petri varmaan kertoo sitten laajemminkin ja lisää. Mehän käytämme oikeastaan niin kuin heidänkin toimittamia ratkaisuja sitten myös näissä, ollaan tänne Educaille ja tuohon Kainuun ammattiopistolle tiloja rakennettu niin kuin tämmöisillä nykyaikaisilla hybridijärjestelmillä. Mutta pikkusen tähän enempi nyt tähän reaaliaikaisuuteen ja sitten näihin työkaluihin ja näin, että tuolla kysymyksiäkin muutamia jo oli, jotka hyvinkin osuu sitten tähän meidän kenttään. Eli Educai 2016 vuonna perustettu tämmöinen osakeyhtiö Kajaanissa, toimittaa, tarjoaa laadukkaita monipuolisia koulutuspalveluja työelämän tarpeisiin, työvoimapoliittisia koulutuksia, korttikoulutuksia, yrityksille räätälöityjä koulutuksia ja hyvin, hyvin monenlaista on se perinteinen toimenkuva ollut, mutta sitten tämän etäpalvelujen myötä on tässä sitten niin kuin tullut hyvinkin mukaan tämä koulutustuotteiden kehittäminen ja se uusi pedagogiikka ja uudet oppimisympäristöt sitten meidän toimen kautta ja tämä etäpalvelut on nyt mahdollistanut siinä määrin nämä paikkariippumattomat koulutusalustat, että ollaan jo menty sitten ensimmäisen kerran nyt Educain historiassa sitten myös Suomen rajojen ulkopuolelle, eli meillä on käynnissä tuossa vuosi sitten aika tarkalleen käynnisty tämmöinen 5 eurooppalaisen ammattioppilaitoksen kanssa yhteishanke, jossa sitten näitä alustoja ja ratkaisuja ja laitteita sitten ajetaan ylös parasta aikaa siellä oppilaitoksissa ja nyt sitten on opettajien koulutukset menossa tällä hetkellä ja sitten, että yhdessä heidän kanssa sitten nimenomaan tätä pedagogiikkaa ja sitten tätä toimintaa tämmöisessä uudessa ympäristössä ja uudessa maailmassa sitten kehitetään edelleen heidän kanssa. Ja tämä meidän se, että mitä me täällä teemme, niin me autetaan asiakkaita löytämään niitä parhaita heille sopivimpia ratkaisuja täältä markkinoilta. Meillähän on niin kuin suurin osa on laitteet kaikki ja pääosa ohjelmistosta ja näistä niin on vapaasti markkinoilta saatavia järjestelmiä, mutta niin kuin kaikki meistä varmasti tietävät, että niitä on todella paljon sekä laitteita että ohjelmistoja ja sitten, että kun sieltä lähdetään juuri sitä sopivinta hakemaan, niin se saattaa ollakin sitten vähän hankalampi tehtävä ja siinä saadaan jo pelkästään siinä valintavaiheessa niin kulumaan sitten aikaa ja rahaa hyvinkin paljon ja sitten jos se omilla resursseilla tehdään se käyttöönottokin, niin se voi olla pitkällinen ja kallis. Et me ollaan tässä nyt tuommoinen reilu 5 vuotta sitten toimittu päätökseen tällä sektorilla ja kun me kuunnellaan se asiakastarve, niin me hyvin pian osataan sitten niin kuin ehdottaa tämmöistä järkevästi mitoitettua ja sopivaa, luotettavasti toimivaa järjestelmää ja hyvin nopeasti ja kustannustehokkaasti saadaan se sitten
niin kuin kasattua, asennettua ja tuota käyttöön otettua siellä asiakkaalla. Ja nimenomaan tuonne vaativimpiin olosuhteisiin, teollisuuteen, kaivoksiin, metsään, tämmöisiin on meidän niin kuin laitteita ja järjestelmiä mennytkin, niin se on sitten yksi tämmöinen erityispiirre, joka niin kuin on meille niin kuin ominaista. Ja tuota, se, että meidän kautta saa sitten kaiken sekä ohjelmistoihin että laitteisiin liittyvän koulutuksen ja tuenkin sitten tarvittaessa, niin sitä rahaa ei sitten valu hukkaan. Ja tuota, päästään hyvin tämmöiseen sujuvaan toimivuuteen sitten vaikka pitkienkin matkojen päähän. Ja mielellään näitä terminologiaakin on monenlaista tässä aiheen ympärille muodostunut tässä ajan myötä, mutta tykätään tämmöisestä avustetusta todellisuudesta, assisted reality-termistä, ja tuota, se mahdollistaa tämän täydellisen tilannetietoisuuden ympäristöstä sillä loppukäyttäjällä, että se digitaalinen tieto ei missään tapauksessa saa peittää esimerkiksi teollisuudessa niin kuin sitä ympäristöä sen mahdollisilta vaaroilta, vaan että se pitää tuota, niin koko ajan se tilannetietoisuus siellä säilyä sillä loppukäyttäjällä. Ja sitten tuossa, kun tuo vasemmanpuoleinen kuva tuossa, jossa tuo autoasentaja tuolla auton alla on, niin sitten, että se handsfree-toiminnallisuus, kädet vapaana -toiminnallisuus pitää olla myös niin kuin aitoa, että tuossakin hänen kädet on niin kuin siellä koko ajan töihin sidottu, mutta vaikka että tuolla laitteella tarvitsisi sitten selata dokumentteja tai soittaa jollekin tukeen tai ylipäätänsä toimia sen avulla, niin se on täysin ääniohjattu, eli sitä ei tarvitse sitten hipeilöidä sormilla, käsillä irrottaa otettaan tuolta kohteesta, vaan se täytyy niin kuin onnistua, että se tuossa tietynlaisessa lippulaivatuotteessa meillä niin onnistuu sitten täysin tämäkin. Ja tuo vertaus tuohon auton kojelautaan tässä digitaalisessa niin kuin tuessa, mitä sitten tuommoinen mekaanikko vaikka voi saada, niin on hyvä vertaus tuo auton kojelauta, että niin kuin me ajetaan autolla tuolla liikenteessä, niin meidän päähuomio täytyy olla tietenkin siellä liikenteessä ja tiessä ja siinä ympäristössä. Ja sitten katsotaan, kun tarvitaan tietoa sieltä kojelaudasta, niin sitten sitä sieltä saadaan, mutta se sitten on tuossa laitteessa, mikä tuossa kuvassa on, niin saavutettavissa myös tämmöinen etu. Ja tässä on niitä, näkyy tuolla olevan kysymyksissä jo tämmöisiäkin, että case-esimerkkejä, että missä sitten näitä käytetään, niin olen Ponssella ollut tuota, niin ensimmäisessä työpaikassa 14 vuotta tuotekehityksessä, niin tuo metsäkonepuoli on aika lähellä ja tuttua, niin tuota, siellä tälläkin hetkellä valtaosa metsäoppilaitoksista Suomessa toimii näin, että yksi opettaja, yksi kone, yksi oppilas ja LA-puhelin, eli opettaja kävelee keli kun keli tuossa turvaetäisyyden päässä tuosta koneesta. Ulkopuolelta seuraa tapahtumia ja neuvoo sitten tuolla LA-puhelimella sitä oppilasta sitten sen koneen käytössä, että se homma toimisi optimaalisesti. Niin nyt Kainuun ammattiopistolla on otettu sitten käyttöön nämä etäjärjestelmät, jolloin se työpiste voi olla jopa opettajan kotona tai sitten tuossa koulussa. Ja siellä sitten on tuommoinen isompi näyttö, jossa helposti esimerkiksi tusinan verran oppilaita on sitten niin kuin mukana. Me nähdään, siinä ei ole tuommoinen Real VR-laite, mikä oli tuossa äsken kyseessä, vaan oppilaan omaa kännykkä laitetaan tuommoisella pannalla otsaan, jolloin saadaan se kameran näkymä sinne katselusuuntaan ja myös se keskusteluyhteys, että on hyvin niin kuin kustannustehokas tapa sitten toteuttaa tätä opetusta, ohjausta ja neuvontaa sitten tuonne eri puolille Suomea tai jopa niin kuin Eurooppaakin, että Saksassa taitaa olla tällä hetkellä ollut pisimmän matkan päässä oppilaat, ja urakoitsijat on tykännyt tästä, että nyt aidosti opettaja pääsee sinne oppilaan luokse sinne ohjaamoon, tukemaan ja neuvomaan sillä hetkellä, jos siellä joku tämmöinen probleematilanne sitten sattuu sillä koneella tulemaan, että ajokilometrimäärät on romahtanut ja työn tehokkuus on sitten noussut kyllä ihan uudelle tasolle näitä systeemeitä käytettäessä. Ja sitten tämmöinen ammatillisen näytön arvioiminen etänä esimerkiksi on aika ominainen tämmöinen tuolla opetusmaailmassa, ammatillisessa opetuksessa, että siellä tuota, niin lähetetään laitteet sinne kohteeseen sille oppilaalle, joka antaa sen näytön jossakin päin Suomea tai Eurooppaa.
Ja muodostetaan sitten tämä yhteys sitten laitteiden välille. Eli tässäkin on kuvaa tämmöistä tilanteesta, että seurasin itse näyttöä tältä Kajaanista käsin, joka oli tuolla Lempäälässä, ja siellä oli sitten yleiskameran näkymä oikealla alhaalla, josta näin, että missä se oppilas, missä päin koneetta se oli, ja sitten näin hänen päässään olevan kamerajärjestelmän kautta sitten hänen silmin sen tilanteen, ja oli niin kuin sitä kautta niin kuin helppo järjestää tätä, ja taaskaan ei tarvinnut opettajan niin kuin liikkua minnekään. Ja tuossa ammatillisen näytön arvioimisessa se kuvakulma kovin monesti on tämän kaltainen, että se kaveri tekee jotakin tuolla koneen uumenissa, ja jos siellä on vaikka kaivoskone, niin sehän häviää koko tuota asentaja sinne koneen uumeniin, ja itse asiassa sitä yhteyttä ei ole, jos minä vaikka olisin siellä sitten kävellyt tuossa koneen vierellä ja miettinyt, että mitähän siellä mahtaakaan tapahtua, mutta kun tälle oppilaalle on toimitettu tämmöinen laite, jossa on tuo kamera tuohon kypärään laitettuna, pieni näyttö tuossa, johon saadaan jaettua vaikka kytkentäkaaviota tai jotakin muuta tukimateriaalia, niin tuota homma alkaa toimimaan ihan uudella tavalla, ja siellä saadaan sitten tuo yleisnäkymä tietenkin koko ajan näkyville, tulee ihan kännykän kautta, ja sitten tuota, niin nähdään se oppilaan näkymä koko ajan livenä reaaliajassa, että mitä hän omin silmin näkee. Siellä näkee helposti yleismittarilukemat ja tämmöiset suoraan sitten, mitä siellä tuossakin niin kuin tuon koneen luukun takana niin kuin koko ajan häärii, mutta tuota, päästään sinne ikään kuin olkapäälle sitten katsomaan. Ja sitten pystytään esimerkiksi testeriin laittamaan läppärissä oleva testeri liitetään koneeseen, ja tuota, niin sitten jaetaan se testerin näkymä oppilaille, jotka sitten mahdollisesti seuraisi niin kuin muualta tätä tapahtumaa, niin pystytään jopa niin kuin hoitamaan niin, että testeri on siellä Lempäälässä koneessa kiinni, ja tältä Kajaanista käsiopettaja pystyy tuota testeriä sitten ohjaamaan ja sillä tekemään noita operaatioita ja viahakuja sun muita. Että se niin kuin toimii hyvin moniin tavoin tämä etäyhteys sitten tässä, että kaikki meidän toimittamat laitteetkin on ohjattavissa täältä Kajaanista käsin sitten meidän toimesta, että tuota, jos siellä joku asetusvirhe tai joku vaikka ohjelmistopäivityskin tarvittaisi tai jotakin muuta, niin me pystytään se hoitamaan, eikä se ole sitten sen loppukäyttäjän murheena. Sitten kolmantena esimerkkinä on tuossa Kajaanin keskustassa oli tuommoinen kerrostalon rakennustyömaa, niin siellä on tämmöinen nosturi, joka oli tuolla, näkyy tuossa oikeassa alanurkassa, niin tuolla ihan siis kellaritasossa, kellarikerroksessa, että näkyvyys oli suurin piirtein nolla. Siellä puomin päässähän on alaspäin katsova kamera, tarkka kamera, joka näkee sen elementin, mitä tuolla nostetaan, mutta me vietiin sinne nosturin kojelaudalle tuommoinen ihan tavallinen, vähän ympäristösietoisempi tablettietokone, ja sitten tällä henkilöllä, joka noita katto tuolla ja sinne kerrostalon katolle asetteli, niin hänellä oli taas tämä laite päässä, jossa saadaan se reaaliaikainen kuvayhteys ja puheyhteys sitten ja vaikkapa piirustukset sitten jaettua siitä elementin niin kuin asentamiseen liittyviä piirustuksia hänelle, niin tämä oli jatkuva yhteys tässä ja oli niin kuin hyvä esimerkki siitä, että tämmöiset järjestelmät ei tarvitse olla maailman ääriin saakka. Tässäkin oli vain muutamista kymmenistä metreistä kysymys, mutta siitä oli paljolti hyötyä sitten siellä toiminnassa. Ja meidän toimenkuva on pitkälti sitten tämmöinen, että me käytetään Android-laitteita, erilaisia Android-laitteita. Ne voi olla tuota, tämmöisiä sitten asiakkaankin valitsemia, mutta me tehdään esimerkiksi nuo käyttöliittymät, brändätään ne asiakkaan logoille ja väreille, ja niissä on ne tietyt perustoiminnot, ja kaikki laitteet ovat niin kuin työkaluja, ne on niin kuin akkupora, että otat mukaan laturista jonkun noista kännyköistä tai realveareista tai mitä sitten ne valitut laitteet ovatkaan, niissä ei ole henkilökohtaisia tietoja eikä niillä soiteta henkilökohtaisia puheluja, vaan ne on ihan tätä etäkäyttöä varten, niin se on niin kuin ollut ihan semmoinen hyvin toimiva konsepti sitten tässä, ja tietysti tämä monipuolisuus tulee tässä, että kun saadaan se tekijän näkymä jaettua sitten eri laitteille, he pystyvät sitä toimintaa seuraamaan, he pystyvät piirtämään nuolia vaikka tuohon
keskukseen sitten, että otappa seuraavaksi tuo liitin irti sinne ilmaantuu tuohon näkymään nuoli sitten kyseisen liittimen kohdalle ja silleen pystyy niin kuin osallistumaan aivan kuin olisi itse siirtynyt siihen tuon mekaanikon vierelle, niin on hyvin oleellinen asia. Ja sitten meillä nämä ohjelmistot, video-ohjelma esimerkiksi voi olla vaikka tämä Zoom, joka on hyvin erinomainen ohjelma meidän mielestämme tämmöiseen etäkäyttöön. Se voi olla Teamsikin ja meillä on niin kuin asiakas päättää oikeastaan sitten se, että mikä se valittu videoneuvotteluohjelma vaikka on, mutta siinä tietysti on sitten, että tuota, rajoitteet tulee sitten siellä ohjelmien ominaisuuksien mukaan sitten tähän toimintaan. Ja tässä kun on sitten tämä, tavallaan tämä ydinjärjestelmä rakennettu sinne oppilaitokseen esimerkiksi, niin oppilaat voi sitten hyvin liittyä siihen niillä omilla laitteillaan, niin kuin tuossa äskeisessä metsäkonekuljettajakoulutusesimerkissä käytettiin nimenomaan oppilaan laitteita, hyvin kustannustehokas tapa ja kaikki ominaisuudet sielläkin toimii, ei tarvitse mitään ennakkovalmisteluja, kirjautumisia, järjestelmiä ja tämmöisiä, samoin kuin sitten yritysten laitteet, että sieltä pääsee vaikka näyttöä seuraamaan joku työjohtaja tai muu henkilö sitten yrityksestä kanssa hyvin kätevästi mukaan, että kaikki niin kuin rajapinnat on hyvin helposti sitten hoidettu. Ja tämä meidän konsepti on tämmöinen, että tämä koostuu eri moduuleista. Siellä on joku videoneuvotteluohjelma, laitteiden etähallinta. Päästään niihin käsiksi. Dokumentit voidaan jakaa vaikka kännykästä tai tabletista. Ja tämä on hyvinkin paljolti niin kuin näiden mobiililaitteiden ympärille rakennettu tämä meidän järjestelmä, että no tietysti niin kuin nytkin esitän tässä PC:ltä tätä, niin on hyvin luontevaa, mutta kentällä kun liikkuu, niin tablet tai kännykkä on ihan pätevä laite, piirtelyt onnistuu ja tämmöiset sitten siellä. Laitteita seuraamme koko ajan ja kuunnellaan asiakkailtakin, löytyykö uusia käteviä ratkaisuja, otetaan niitä käyttöön ja testataan sitä mukaan, kun saadaan vinkkejä. Sitten meillä on niin kuin etäkoulutukseen liittyviä näitä juurikin mainittuja Zoom Room ja Teams Room ratkaisuja sitten noihin luokkiin ja sitten on myös tämmöinen Moodle-pohjainen räätälöitävissä oleva opetuksen ja oppilaiden hallintajärjestelmä sitten saatavilla meidän kautta. Etätuki on se, mistä lähdetään erityisesti yritysten kanssa aina sitten liikkeelle ja rakennetaan siitä sitä järjestelmää eteenpäin. Nämä mobiilit verkkolaitteet ratkaisee myös hyvin pitkästi sen, että miten hyvin laitteisto ja järjestelmä toimii huonoissa kentissä esimerkiksi, että siihenkin on löydetty semmoisia laitteita, johon niin kuin ulkoisilla antenniratkaisuilla esimerkiksi saadaan niin kuin todella heikoissa kentissä sitten se vaikka videoneuvottelujärjestelmä toimimaan. Jopa semmoisissa olosuhteissa olen itsekin käyttänyt, että 2G-puhelu ei taa onnistua, mutta Teams sitten toimii ihan hyvin, kun siihen on sopivat laitteet sitten asenneltu. Ja sitten tämä brändäys, että se on asiakkaan logot ja värit sitten laitteissa, niin silläkin on oma tärkeä merkityksensä. Ja tässä on tätä, että mistä me sitä lisäarvoa niin kuin nyt tiivistetysti tähän koottu, että me toimitetaan kaikki ne sovitut laitteet, mitkä on asiakkaan kanssa siihen speksattu, niin käyttövalmiina ja asennetaan ne sovitut asiakkaan valitsemat ohjelmat niihin valmiiksi. Neuvomme asiakasta valitsemaan tarpeisiin sopivat ohjelmalisenssit. Tämä Zoomihan, mitä mekin tässä käytetään nyt tässä iltapäivässä, niin on hyvä esimerkki siitä, että sen lisenssit ja sen asetukset vaikuttavat niin kuin todella paljon siihen käytettävyyteen ja ominaisuuksiinkin, että ne saadaan sitten kaikki niin kuin sinne halutulla tavalla toimimaan. Me avataan tarvittavat käyttäjätilit valmiiksi, annamme sen loppukäyttäjien koulutukset ja tarjotaan loppukäyttäjien tukiikin ja toteutetaan sitten se järjestelmän skaalauskin tarvittaessa suuremmaksi ominaisuuksia ja erilaisten lisälaitteiden avulla, että suppeimmillaan tämmöinen täysin toimiva etäjärjestelmä voi pelata vaikka ihan kännyköiden, älykännyköiden avulla ja siihen jotakin näitä pantoja tai tämmöisiä valjaita, joihin saadaan tähän rinnalle se älypuhelin, niin niiden avulla sitten saadaan se kädet vapaana toimivuus ja edullinen niin kuin hinta
laitteiden suhteen, mutta sitten jos siellä alkaa kiinnostaa tämmöiset RealWearin laitteet, mitä tuossakin oli esityksessä, niin sitten voidaan näitäkin sinne alkaa sitten lisätä tarpeen mukaan, että jos niin sanotusti nälkä kasvaa syödessä. Ja tämä on, kun me ollaan, Edukai on kuitenkin jo juuriltaan tämmöinen koulutusorganisaatio, niin just se meidänkin tärkeä rooli on siinä koulutuksessa ja siinä käyttöönotossa, ja siinä ollaan hyvin aktiivisesti mukana, ja se sitten maksaa niin kuin hyvin nopeasti itsensä takaisin, että tuossa Kretiopiankin kanssa ja muitakin oli siinä vähän jo mukana alustavasti, että vaikka sinällään järjestelmä on jo pitkälle niin kuin valmiiksi, kaikki on niin kuin avaimet käteen periaatteella, niin ilman semmoista tukevaa koulutuspakettia siinä alussa, niin riski on suuri, että sitten systeemi jää kuitenkin kaikesta huolimatta sitten vajaa käytölle tai pahimmassa tapauksessa jopa käyttämättä, kun loppukäyttäjät ei täysin niin kuin osaa sitten ottaa tehoja irti siitä. No, tässä on asiakkaitamme tällä hetkellä, jotka käyttävät joko suoraan näitä laitteita ja ohjelmistoja, joita on heille toimitettu, tai sitten Edukain tai Kainuun ammattiopiston järjestämiin etäkoulutuksiin osallistuvat, jossa sitten käytetään näitä meidän Edukain toimittavia alustoja. Ja tuossa alareunassa on sitten nämä eurooppalaiset ammattioppilaitokset, tietysti Kainuun ammattiopisto täältä Suomesta, mutta ATEC Portugalista, Aventus Hollannista, Hans Werkskammer Saksasta ja Ketna tuolta Virosta on sitten tässä One World Mixed Reality -hankkeessa nyt sitten tulee kohta pian vuosi täyteen ja vielä puolitoista jäljellä, niin me siinä sitten tähän ammatilliseen opetukseen erityisesti panostamme ja kehitämme järjestelmiä. Sinällään oli mielenkiintoinen havainto kyllä silloin reilu vuosi, kaksikin sitten, että yhdelläkään näistä oppilaitoksista ei ollut käytössä mitään tämänkaltaisia systeemiä aikaisemmin, mitä me on sitten sinne toimitettu. Tässä oli tämä meidän osuus hyvin tiiviisti. Tästä nyt puuttu tosiaan ne Teams ja Zoom Room-ratkaisut nyt sinällään, mutta luotan, että kollegat tuossa kertovat omissa esityksissään hyvinkin paljon sen kaltaisista järjestelmistä, mutta nyt on sitten tilaa kysymyksille ja kommenteille tässä